Hi, hi, welcome back. So today we are going to be watching from a Finnish show titled Puutos. I think this should be my first time checking out Puutos, but we are going to be reacting on Joe Biden and Donald Trump. Okay, I really want to know what this is all about. And this is actually from a television show. Puutos is actually a television show, and please go like, share, subscribe, and without further ado, let's go check this out. Yhdysvalloissa vietettiin tiistaina kevään odotetuinta äänestyspäivää, eli supertiistaita. Are you listening? Damn. Supertiistain myötä marraskuun presidentin vaaleista on tulossa Joe Bidenin ja Donald Trumpin uusinta ottelu. Viikkokatsauksella on nyt ainutlaatuinen tilaisuus saada ainoana suomalaismediana haastatteluun nämä. Okay, this is going to be funny. Presidenttiehdokkaat. Joe Biden ja Donald Trump, millaisilla teemoilla lähdette kohti marraskuun vaaleja? Näissä vaaleissa on kaksi olennaista kysymystä. Yksi, kuka minä olen? Kaksi, missä minä olen? Idiootti! Isälle se... What? Saanko mä jätski, kun tää loppuu? Hyvät herrat, me puhumme nyt supertiistaista. Supertiistai? En oo koskaan... Gosh! Sen sijaan Super Mario, erittäin hieno mies, fantastinen putkimies, tosi läheinen ystävä. Mä sanoin sulle, että tää on erittäin huono idea. Ja... niin, Biden ja Trump, millaista vaalitulosta te ennustatte? Mä en ole koskaan ollut näin varma mun voitostaan. Joe Biden, onko Trumpin voitto todella varmempi kuin koskaan? Kaksi asiaa on varmaa. Nyt on vuosi 1949 ja pikku Joella on ensimmäinen koulupäivä. Näin. Vedetäänkö köpi johdot irti? Niin heistä vedetään. Ei vaan videoyhteydestä. Verkkoyhteydestä. Joo, se sopii ilman muuta. Kiitos Trump ja Biden. Guys, this was super, super hilarious. This was so, so funny. I think the person that compiled this, kudos. This was super, super hilarious. I enjoyed it. And I hope you guys enjoyed watching. Let me know in the comment section, what do you think? Don't forget to like, share, subscribe. I love you guys so much, and I'll see you guys in my next video.